Apu on voittanut näitä rundeja aika paljon tänään jo nyt. Ja ei herra jest. Ei vaan tarrassa sen digin sisään, mutta USP alkaa pikkusen röpöttää jemiti pusaitulta, eikö se vielä suoralta. Aerial kumminkin alkaa vielä paikalla, yksi vastaan kaksi vastaan kakkonen, siis anteeksi, on siellä hampus vielä hengissä vielä toista kaveria, siinä painaa nappula pohjaan. Mutta Aerial löytää pojan savun läpi, no, yksi vastaan kakkonen. Aerial kuti ohi ja menee siitä, niin Aerial osun nyt herra jumala, ja kyllä sieltä.